alkaa, hyvät herrat ja naiset, nyt. Todella mielenkiintoinen uusi konsepti. En ole itse vastaavissa ollut. En pääkaupunkiseudulla, en täällä muuallakaan. En erittäin innostunut, paljon motivoituneita ihmisiä. Hieno puhuja oli tuossa alussa, kertoi hienosti kaikkea, mitä tulevaisuus saattaa ja voi tuoda tullessa. Että millainen tämä tapahtuma on ja kuinka tärkeä se on puhujan näkökulmasta? Mä oon huomannut, että nyt on aika paljon tässä yrittäjäkentässä on tällaista niin kuin virjäävää sekä toivoa että sitten myöskin hämmennystä. Että hämmennystä siihen, että mitä tässä tapahtuu tässä bisnesmaailmassa. Mutta sitten mä huomaan myös, että ihmiset alkaa oivaltaa, että tähän sisältyy aika paljon mahdollisuuksia. Että valtava murros käynnissä. Ja mä näen sen tosi positiivisena, että se on äärettömästi mahdollisuuksia, mutta pitää vaan toteuttaa paljon. Laittaa uusia juttuja alulle ja sitten tappaa vanhoja lennossa. TBS Business Gamesissa myöskin someseinä. Miten iso asia sosiaalinen media on nykypäivänä yrittäjille ja muille? Kyllä se näyttelee iso rooli. Ihan siis jokainen yritys voi nykypäivän tehdä bisnestä somessa. Siitä alkaa olla jo monta case-esimerkkiä, että minkä takia sinne kannattaa mennä. Mun mielestä on ollut ihan mainio verkostoitumistilaisuus. Olen erittäin tyytyväinen tähän mennessä. Tosiaan semmoinen 13 korttia tuossa tuli kerättyä käyntikorttiin.